Eli ekana vedellään lyhyemmät päät pois. Huomatkaa, uskomattoman komea. Viivotin. Ja toi kannattaa olla alla, ettei mene pöytävituiksi. Eli puhelinluetteloa. Otetaan pidemmät päät pois. Tää menee kyllä ihan sit rutiinille, kun alkaa. Mä oon näyttää se muutama kymmen tehnyt jo, niin näin. Se on sen kummallisempi. Sitten tässä on ykkössivu, kakkossivu ja näin edespäin. Mutta anyway. Tässä on nää 4, niin vedetään näitten 4 välistä. Tosta. Vetää tonne. Viivottimella, ettei vedetä ihan joka paikkaan. Noin, ton näköinen. Tuon näköinen tulee siitä. Sitten lähdetään taittelemaan. Aloitetaan näin. Noin. Sitten taitetaan takas. Ihan riippuu miten nätisti taittaa, niin nätiä tästä tulee. Näin. Sitten taitetaan takaisin. Sitten on keskimmäinen. Tää voi periaatteessa sitä niinkin, että leikkaa tän keskimmäisen reijän sit vasta lopuksi. Mut se nyt on mielipidekysymys, koska se menee ihan hyvin näinkin. Näin. Nyt kun meillä on tämmönen leikelty ja taiteltu, otetaan tästä näistä. Ja katsotaan nää about tasan taas. Noin. Nyt on tämmönen risti X TMS. Katsotaan etusivu, takasivu. Otetaan niistä kiinni. Taitetaan ne näin. Jätetään kaikki sisällä. Ja se on siinä. Sitten sitä voi lukea tällä ihan simppelisti näin. Toivottavasti kaikki osaa lukea. Se on ihan oma ongelma, jos se osata. Otetaan paperiklipsu. Heitetään tohon. Sitten kun näitä on tarpeeksi, niin sulla on mukava pinkka niitä siinä. Mut ei muuta. Hoitakaa homma kotiin. Roger.